Hyvää huomenta päivää ja tervetuloa jälleen kerran Nelivarpanin Farming Simulatorin 17 version pariin ja Mars Mappiin. Minulle on sanottu, että miksi en tee mitään itse, vaan aina kaikki pistän Corsoplayn tekemiseksi. No, nyt mä ajattelin tehdä jotain itse, vaikka käytänkin GPS-modia plus kaikenlaista muuta tässä samalla. Me niitetään tällä kertaa vähän peltoa ja jutellaan samalla. Mulla on nyt hirveä kiire. Tämä on maanantailta, kun mä nauhoitan tiistain jaksoa. Mun piti viikonloppuna ehtiä kaikki jaksot tekemään. Mä oon tällä hetkellä periaatteessa perustamassa yritystä. Mä teen tällä hetkellä 12-16 tuntista työpäivää. Mulla menee sellainen puoli vuorokautta hommissa ja siihen sisältyy nää YouTube-hommatkin. Mä oon tehnyt 7 päivää viikossa tällä hetkellä töitä. Ja se vie aikaa, ihan oikeesti se vie aikaa tällä hetkellä. Ja mä en nyt jaksanut laittaa rattia ja polinta tähän kiinni. Älkää kysykö, älkää sanoko, että olen laiska, koska mä tiedän olevani laiska. Noniin. Noin. Tää on seuraava linja. Itse asiassa me voitais tehdä tänne Headlandi. Tähän näin. Noin. Käännetäänpä 90 astetta tuosta. Ne sopikin, niin meillä saadaan tänne pikkuinen Headlandi kummiskin. Näin. Liku alas ja B. Sitten lukitaan toi ja oho. Noin, no. Säheletäänpä heti. Tää on sitten hyvä, kun tää osaa heti linjata nämä, niin me... Tää on kohtuullisen helppo homma, tää Headlandien teko. Mutta sillain, mulla on tosi kiire. Jaksot tulevat ehkä olemaan tosi huonoja laadulta, mutta... Mä yritän kumminkin aina teille jutella näissä jaksoissa, ja... Tää on niin kaikunen huone, että... Kuten me Atuskan kanssa nauhoiteltiin siinä, me ollaan niin lähekkäin tossa, että meillä oli tarkoitus... Eka, kytkeä hänenkin tietokoneensa mummi tähän näin niinku... audiojärjestelmään, mutta jostain syystä se ei antanut hänen mikkiään tunnistanut mun tietokone. Ei mitään hajoa, miksi ei. Äläkä kysykö. Mutta ensi kerraksi me kokeillaan, jos me saadaan tonne mun takaporttiin edes tuo Atuskan mikki kiinni ja me pystytään sitten nauhoittaa hänen äänensäkin mun koneelle ja mä pystyn sitten paremmin hänen puheäänensä sieltä ottamaan ulos. Ja mikä sitten pitäisi parantaa ainakin jonkun verran, ja myös pystyn kaikua sun muuta poistamaan. Ja hänkin varmaan toivon mukaan ensi kerralla oman näkökulmansa nauhoittaa. Jos ei muuta, hän voi vaikka luovuttaa sen minulle, niin minä editoin sen mukaan minunkin videoon. Katsotaan, miten meillä menee se tulevaisuus. Joo, meillä on ruohontekoa tällä kertaa. Ne ottaa ohjaukset itselle haltuun tässä, enkä anna tälle, koska tää näyttää olevan tällainen pelto. Tää on vähän joka kulma. Ah, just nämä, tämän takia. Näin, jep. Pikkusen liian myöhässä otin haltuun, niin se ehti menemään tonne. Sitten käännytään tästä näin ja... Kunhan me ollaan tää Headlandi tehty, niin me voidaan ruveta menemään eestakas linjoja. Paalaamella tulee kova homma, kyllä. Mä ajattelin, että hommataan pyöräpaalaa ja tehdään shillitspaalia. Ja tällaista, okei, shilagea, kuulostaako hyvältä, zilic. Ihan niinku mun tarvitsisi sitä tehdä tai crashia ylipäätänsä tehäkään, mulla on sitä niin paljon tuolla. Plus kaikkien ne muiden ongelmien sun muiden jäljiltä, mulla on shilagea siellä pari bunkkerillista. Kohta on toinen tyhjä, mutta sulla on jotain bugia nytten tässä itse pelissä ja mulla ei tuo zilicin tyhjennys suostu siltä toimimaan. Oh yeah. Näin, voinkin mennä hyvällä omatunnolla tästä näin. Tämä pitäisi ottaa kaikki, joo. Se on ikävä, kun se ei tässä, tätä ei ole fieltä, niin ei tunnista tuota päättyä, niin me ei voin tekemään manuaalista kääntymistä ja tällaista. Mutta sillä että multa on pyytty, että miksi mä en itse tee mitään. No, nyt mä tein ja ymmärrätte, kuinka tylsää tää oikeasti on. Tai en mä tiedä, onko se teistä tylsää katsoa tätä tällain. Eihän oikeasti tää toimistoksi kutsun tätä vielä. Tarvitsee ääni, jotakin tää on niin järkyttävän kaikunen, että täällä kun höristään koko me poikaporukka välillä ja yksi tyttökin, wow.
hulluja on monenlaisia, mutta silloin höristä ja köristään täällä, niin täällä on hirveä se metakka. Täällä on aivan järkyttävä se kaiku. Meidän on pakko ottaa tänne mattoja ja jotakin akustiikkasuojusta. Tällaista, ehkä jopa sohvaa sun muuta katsoa. Joten täällä on niin järkyttävä se kaiku, että mun on varmaan, en tiedä kuuluuko se tässä, mulla on kohtuullisen laadukas mikki. En sitten kuuluuko se teille se kaiku. Toivottavasti ei pahasti, mutta mä yritän nauhoittaa teille tätä Farming Simulatoria nyt ainakin yhden jakson. Tää varmaan vasta aamulla. Mä ajattelin nauhoittaa ja lähteä kotiinpäin kävelemään tässä. Ja niin joo, mä nukuin tänään maanantai-aamuna pommi, niin työkaveri tuli mut nappaa äkkiä kotoa, että kun mä oon aina jollain avaimet tänne, niin kukaan muu ei pääse tänne sisään, niinpä olipa hyvä nukkua pommi. Case 8120 BR Slipping. Mennäpä tonne päätyä ja lähdetään katsoa, että mitä mun keissillä on vikaan. Olisi ihana tietää, että mihin se osui tällä kertaa. Näin, siihen niin. Jos katsoo, mikä on keissillä vika. Noin, avataan sut, me saadaan hiiri. Okei. Okay. What the heck is your problem? And okei, mihinköhän sä oot osunut? I really really wanna know. Okei, johonkin sä oot osunut. Mä oon aika varma, että sä oot tässä headpointilla menossa. Tähän oot menossa, nearest. Epäilen, että se on tossa kääntynyt tuohon turhan jyrkästi. Eikä osannut varoa, kun mä pidän yhtä pienemmällä nää metriä pienemmällä tän terää, mikä tää antaa oikeesti 9 metrin, mutta mä pidän sen 8 metrillä, niin se ottaa mahdollisimman paljon tätä materiaalia tästä. Joo, se näyttäisi olevan tällä linjalla. Ei. Milläköhän linjalla sä oikeesti oot nytte? Se taitaa olla tässä. Mutta mepä siistitään nyt, kun me ollaan tässä. Me ollaan tässä, niin siistitään tämä. Just näiden takia mä yritän tutkia sitä, että pystyykö se ottamaan pienemmällä. Tällä kyllä on tilaa tässä kääntyä, kun tää Corvus Play vain osaisi kääntyä. Joo, se oli tällä linjauksella. Erinomaista, hienoa. Noin, nearest waypoint, drive, excellent work. No niin. Okei, missäs mulla oli tuo? Olikos, tuossa on rekat. Kutosessa on teikäläistä. Joo. Mutta siis sillä, että mulla on nyt aivan järkyttävän kiireistä aikaa tällä hetkellä elämässä. Mä koitan pitää tupen, tehdä yrityksen pystyyn. Tää tulee elämän kiireinen aika elämässäni, mutta mä toivon, että se lupaa meille kaikille hyvää. Olisi myös tarkoitus dokumentoida täällä tilassa vähän, missä me työskennellään, kunhan me saadaan akustiikkaa sun muuta tänne vähän paremmaksi. Vähän videokameran napata ja vähän työskennellä täällä myös ja näyttää sitä työskentelyä, mitä me tehdään. Eli sittenpä se selvii, mitä mä tulee tää homma pyörittämään. Jipii, ja mut valittiin team leaderiksikin tässä hommassa. Joten hyvin kiireiset aikataulut tulee olemaan mulla. No mä laitanko aamulla, kun mä tuun renderin tän video, ja mä toivon. Täällä on huomenna ensimmäinen päivä avajaiset tässä tilassa. Katsotaan, kuinka moni on tänne eksynyt. Tuleeko tuttuja naamoja sun muuta tänne? Okei, sitten taas käännös. Jee, joudun tekemään manuaalisesti, kun ei ole fieltti. Noniin. Onko meillä neliveto tossa? Tota ei pitänyt tapahtua. Mulla piti olla musiikit taas pois päältä, mutta jälleen kerran olen ne unohtanut. Crash. Mutta siis sellainen, jos te ihmettelette vähän heikkoa laatua loppujen lopuksi näissä videossa ja pikaisesti editoitua, pikaisesti suunniteltu, että mulla on nyt ainakin seuraavat pari viikkoa niin kiire, että mä en ehdi miettimään Minecraftia ollenkaan. Tai no, ehdin mä sitä miettimään ja suunnitteilla onkin jaksoa viikonloppuna varmaan.
pitää keksiä, jos vaikka Minecraftia striimaisi Wildcraftista. Sellaista. Hirveitä kiirettä kyllä elämässä taas, mutta mä oonkin vähän hullu ja koitan ottaa mahdollisimman paljon elämääni tekemistä ja hupia ja pitää itteni virkeänä. Kaikenlaista ja mitä enemmän siis on tekemistä mulla, niin sitä virkeämpänä mä pysyn ja enemmän intoa sun muuta mulla. Kun tää YouTube ei tunnu nyt mitään supertuulta ottaakseen ja tehdäkseen semmoista supertähteä, niin mun tästä keksi jotakin muuta elämässä. Mutta siinä on se etu, että mä saan aina pitää hauskaa. Aina pitää olla hauskaa, se on tärkeintä. Vaikka olisi kuinka kiire, niin se hauskanpito tulee olemaan iso asia kaikille. Mä pyydän, että muistatte pitää hauskaa. Muistatte hyppiä lumihankkeen, please älkää avantoon, koska siinä tulee vahinko. Avanto varmasti, jos hypitte vaatteet päällä, menette avantoon. Mutta jos vanhempien valvonnassa menette vaikka saunasta avantouinnille tai lumihankkeen pyörimään, niin aivan mahtavaa. Se virkistää kehoa ja mieltä ja rauhoittaa hyvin mukavasti. Mä en yhtään kuule tällä hetkellä. Mä puhun tällä hetkellä niin hiljaa, että mä en kuule itteen kuulokkeiden läpi ollenkaan. Mikä tuo omat mielenkiintoisuus, että mä en tiedä yhtään minkälaisella voimakkuudella mä puhun. Ja kuinka pahasti kaikuu ääneni. Et joten... Mä pyrin kumminkin pitämään teille päivittäistä videota nyt, kun mä oon taas aloittanut sen aktiivisuuden, vaikka muutakin tuli. Oho, lakipiikki. Ei, se oli safe-paikki. Goldcrest-välein lopetusjaksonkin tulen tuossa varmaan työstämään. Tuon varmaan, kun mä löysin tuolta nettikirppikseltä kohtuullisen laadukkaan kannettava, millä nyt ehkä vähänkin pelailee, niin tuun tämänkin nakkaan sinne ja mä pystyn just niitä taustatöitä tekemään tällä sillä sitten sen verran justiinsa, että jos mun pitää jotakin istutusta sun muuta, mitä... No okei, me voin kyllä manuaalisesti ruveta tekemään enemmän, niin mä saan teille helposti jaksoja. Eikö se olekin hyvä idea? Helppiä jaksoja mulle. Grindata jotakin ruohonleikkuuta ja sun muuta. Mulla oli suunnittelu myös speedisarja tähän rinnalle, mutta nyt mulla ei riitä aika enää neljänteen sarjaan. Farming Simulatorita, Goldcrest Valley, Marssi, Shellington ja nyt se Fritters Atuskan kanssa, joten tappa-aikataulu, niin tulee vielä tappamaan minut. Olen hullu, en voi sille mitään. Nautin hulluudestani ja yksinäisissä ajatuksistani. Omien persoonien kanssa keskustelu aina mielenkiintoista. Ihmiset kattoo kummasti, kun yksittäni puhuskelee ja tällaista. En mä hullu, mä vaan näytän. Mitäs mä onkin täysin ainoa tervejärkinen, että ootte hulluja? Mitäs se onkin, että hullut on terveysjärkisiä ja mitä meitä ihmisiä peitän terveysjärkisenä, niin me ollaankin oikeesti hulluja. Didi, siinäpä taas mietittävää. Mutta tälläin... Mä joudun myöntämään, että mä en oo itteeni kyllä ikinä pitänyt terveysjärkisenä. Kuinkahan moni terveysjärkinen puhuu itsekseen päivittäin jonkun aikaa ja miettii, että mistä puhuu? Kylläpä nyt pätkii taas ajatukset. Huomenna sitten... Täällä on nämä... Brekkanan projektitilojen avajaiset, mitkä tässä on ja... Että huomenna katsoo sitten, minkälainen päivä meillä tulee täällä olemaan. Ehdinkö mä huomenna sitten illalla... Mä varmaan jään tänne taas illalla nauhoittelemaan, jos näillä hotkelit on... Taas sitten aamulla renderöi videon ja... tällaista... Lähän se siinä. Noin, saatu sinne nätisti suora linja. Okei. Okay. Itse asiassa varmaan tässä jaksossa päästään paalaamankin. Toivon mukaan. Ullälällä, oliko tässä muuten Albin Steeringin? Joo. Varmaan tässä jaksossa päästään paalaamankin. Itse asiassa... Mie tarvin näitä linja reikkailla ollenkaan, niin päästään kohtuullisesti siinä. Mutta... Tulipas mieleen, meidän pitää kummiskin varmaan silitspaalit paketoida. Mä tiedän miten tässä... No okei, okay, me viedään powerfoodit sun muut sinne yhteen systeemiin, joten... No. Tehdään powerfoodit siinä, niin me en tiedä, tarvitaanko me silitspaaleja vai paalataanko me vaan huvin vuoksi nytten. Tää on ihan mukava, tää oikeasti pyörähtää 90 astetta ympäri.
Ne muuten onpas meillä paalaja, mutta meillä on 4 paalaja. Tarvitaan pyöräpaali, paalain. Mikä tulee sitten olemaan myös vähän ongelma. Mä olisin voitu lyödä kyllä tähänkin suoraan muuten pyöräpaalaja perään ja paalata sillä tavalla. Mutta näin me saadaan kokonainen puoli tuntia jaksoa, kun me paalaillaan. Dindididi. Jollekin hieno idea. Paalataan yhdessä. Vai pitäisikö meidän 4 paalata? Pitäisikö meidän krässiä paalata? Ihan vaan huvin vuoksi. Jos paalataankin 4 paaleja ihan huvin vuoksi. Se onkin tosi huono idea, eikö ookki? Ihan huvin vuoksi. No niin, mä päätin. Me tehdään 4 paaleja ihan huvin vuoksi. Me ollaan hulluja. Me tehdään hyödyttömiä 4 paaleja. Noin, ja siitä kääntyy. Sitten yhden kerran vielä takaisin. Mä käyn hakemaan, otetaan Raktori, vien tämä. Käyn viemässä tää tonne talliin. Otetaan Raktori, paala. Itse asiassa... Mä sain paremman idean. Mä sain tosi kiero idea. Olisikohan mulla joku mun Serionin 3 tonnis... Mulla on siellä näin, taitaa olla yksi Serionin 5 tonninen vapaana. I'm getting so nasty ideas. Mä sain juuri idean. Itse asiassa... Yritetään vähän... Okei, kunhan mä osaisin ehkä ajaa tämän puimurin oikean linjan tätä. Muistaisin painaa tuosta. Noin. Nyt meillä jää kyllä tuohon sitten krässi ottamatta, mutta... Pikkujuttuja vai mitä? Mä oon vaan mietitty, että miten tää automaattisesti linjaa nämä tässä. No en mä tiedä, tuleekohan se tota putkea pitkin tuohon keskelle. Vähän näyttää siltä. Joo, niinpä se muuten tulee, sillä on semmonen koukku. En ole ikinä ajatellut tota asiaa. Nyt tuli ajateltua sitten. Kaikkia se minäkin ajattelin. Edellisessä Marsin jaksossa mä laittoin sen uuden mappipäivityksen teille, että tänään löydätte sen sieltä. Voitte mennä sieltä kattoon. Ja. Siinäpä se olikin kaikki. Joo. Noin. Nyt meillä on vielä joku... No, mitä mä sanon? Meillä on noin 13 minuuttia. 12,5 minuuttia aikaa. Lukeeko tää oikeesti 70? Herranjestas. Round began. Tää muuten aika nopsa kaveri, kun rupee miettii. Me otetaan tuo klassi tosta. Kyllä, me otetaan klassi. Sitten me otetaan yksi meidän Cherianeista ja tuo vaunu. Tää lisää krässinä. Me halutaanko me paalata? Paalauskärry. Mä hetkinen, mä saan kieroidea. Ostetaanpa tippersi. Mikähänlainen tippersi? Ai niin, mulla on nää Classin karkotippersit täällä. Ai niin, mä lisäsin nää Classin uudet lelut tänne. 48.042. 760. 48.000. Tarvitaan joku iso kyllä tälle hommalle. Okei, täällä on vaikka mitä. Tää 100 tonnia. 9, ootapas hetken, 19 000. Tää on 59 000 vaan. Mitä? Okei. Mä otetaan sut. Mä ostetaan tämä. Tämä on kyllä sen verran iso, ettei meidän tarvitse heti huolehtia. Select. Bui. Yes. Thank you. Mä tehdään vähän sitä manuaalista työtä. Mulla on vähän hulluja, eikö olläkki? Joo. Koska tämän avulla me pystytään keräämään se, ja meillä on Classin laitteita tämäkin. Mä unohdin koko, että meillä on nuokit tossa. Voi, mun pitäis oikeesti ruveta ylläpitämään tätä mun ajatusta, mitä modeja mulla on. No itse asiassa on vielä suunniteltu tälle. Mikä on sinällään aika hullu, että mä en ole tullut hommanneksi aikaisemmin. Ja sitten koska nuo valmiiksi linjassa, me ei tarvitse tällä ajalla eestakastusta ja Veitari huolehtii paaleista sun muista ja... Mä joon tätä off-kamerana varmaan jatkaan sitten, kun mulla on joskus tuossa aikaa pelaa nauhoittaa. Eli varmaan huomenna jatketaan tästä, kun mä rupeen nauhoittelemaan. Jakohan mulla on huomenna aikaa nauhoitella. Alkaa olla muuten yllättävän haastavaa löytää aikaa oikeasti nauhoitellakin. Mutta... Enköhän minä jotain keksi.
Pystyköhän tätä vielä modifoimaan? Katsotaanpa sekin. Ollaan kerran tässä. Mä kyllä se voitu tulla omalla tallillakin tähän. Customis. Nups. No. Mikähän me tällä pärjätä? Lasketaanpa tämä piikki hetkeksi tonne jonkin eteen. Mitäköhän mä oikeesti homma? Ei taas järki juokse yhtään. Noin, tuohon. Pystyykö tätä modifoimaan? Customize. Mulla on jo tässä iso entsine. Jep. Front wind wheels. Oliko mulla iso? 860, 870. Joo, ja pistetäänpä muuta front twin fillsit vielä customoissa. Yes, thank you. Holy shit, tää näyttää kummalliselta. Katsokaa. Oh yeah. Jerry on 8000 finished work. Okei, okay, se sai sen pellon. Noin. Oo, oh, hienoa. Hei, siinä on puu. No neljä osuu siihen puuhun. Näki on molemmat kummaskin classin laitteita. Tää sinne tulee sitten hommat ainakin varmasti similar laitteella. Mä rupes pelottaa, että yhtä tiputikohan mä nyt yhtäkkiä tää hevosvoimia. Siinä tuli. Joo. Okei. Pysyy tiukasti tossa. Joo. Jeps. Ai niin, mulla on se traffikki pois, kun mä... Tuo oli mielenkiintoinen piippas. Noin. Tähän me ei tarvita edes GPS-modia, kun me voimme mennä näin koppinäkymään ja linjata vaan sinä. Mä toivon ja muistutan teitä ikävä kyllä sitten tykkäys- ja jakonappien sun mun painamisesta. Ja jos te haluatte ihan oikeesti enemmän nähdä tällaista, että mä pelaan ite, niin se sopii mulle tosi paljon. Koska tää on niin helppo loppujen lopuksi tehdä, että mä istun ja ajan. Ja kehitän teille jotakin puhuttavaa. Herran jästäs, tässä on muuten paljon krässiä. 30% me ei olla menty ensi ensimmäistä suoraan. Mutta näyttäkää tykkäämällä tällaisesta. Mä edellisessä Minecraftin jaksossa puhuin siitä servereillä käyttäytymisestä. Täten pitää oppia kohtelemaan kaikkia paikkoja niinku omanaan, älkää tuhotko toisia. Niin sitä enemmän me saadaan, varmaan saataisiin Suomenkin julkisia farmisimulaattoreita, servereitä, jos vaan kaikki osaisi käyttäytyä ja pitää sen järjen mukana niillä servereillä. Eikä sillä, että ei, tää ei oo, koska tää ei oo mun serveri, ei mun tarvi huolehtia tästä ja tälläin. Vaan se on just se ongelma, kun ette huolehdi omastanne. Te pitää huolehtia omasta, tai no muidenkin servereistä. Huolehtikaa kaikesta niinku omastanne. Kyllä mä tiedän, että niitä trolleja, jotka menee suurilta vaan aina pahan tekoon ja sillä ei ole mitään merkitystä, että mitä ne siellä tekee ja milloin ne tekee ja missä tekee sun muuta, että ne on aina pahan teossa. Kyllähän mä sen ymmärrän, että joskus pitää vaan hauskaa pitää sun muuta, huijata sun muut ja kaikki. Mutta niitä varten on olemassa ihan muut paikat, että sä voit mennä single playeriin ja tuhoamaan paikkoja ja rikkomaan ja tälläin. Ja miksi sun pitää tulla julkiselle serverille tekemään ilkettä pahaa? Ootteko te kateellisia muille? Koska se on mun mielestä merkki kateellisuudesta, se pahan tekeminen ja... Oh my god. Meinaatti hyytyä siihen. Musta tuntuu, että tästä tulee suunnitellut isommat määrät. Tätä krassiikö mä suunnittelen? Te
Tää tulee olemaan mielenkiintoinen ravata eestakas tätä peltoa ihan oikeesti. Me käännytään tuolta sitten toiseen suuntaan. Me jäätä tonne takas. Okei, tää on vähän pystyssä kyllä. Mutta ei ole maailman loppu. Vai mitä? Okei, lampaitakin voitais aloitella. Hei, aloitellaanpa lampaat tässä. Vien tämän kuorman suoraan lampaille. Ostetaan saman tien 100 lammasta. 100 salamaa. Ne mua iskee metsään vain. Täällä suoriudutaan kohtuullisen hyvin täällä pellolla. Tai no, se sitten kohtuullisen hyvin suoriutumisesta, kun ne näyttävät jääneen jotain ihan omiansa tuohon miettimään. Mutta nostetaan tähän loppuun vielä näitä lampuleita. Lampaat laitetaan ja tuon niille tää Crashlasti. Sitten mä katson seuraavassa, jos olisi osannut pysähtyä oikein katkaa. Mun pitää katsoa oikeasti mitä nuo hommaa tuolla. Mulle pienintäkään hajua, koska niistä ei tullut mitään ilmoitusta, että ne on tuolla omassa jylhässä yksinäisyydessään. Lampaat mä suletan tuottaa villaa sille. Taittuu, taittuu, kyllä sä jaksat taittuu. Ärsyttävää vai mitä? Ja on krassii siellä lastia. Missäköhän se lampaiden ostokohta on? Meidän pitää sitten vettä tuo tänne sitten ja... Ivan, tässä on villalle sentään tällainen mahdollisuus. Se pukkaa nyt tähän. Okei. Sata lammasta. Oi. Bui. Sata lammasta. Sata lammasta. Laitetaan lampaat vielä tähän jakson loppuun toimiin. Ainakin. Confirm. 28 000. Uija. Cheaper animals modi on. Ja siellä on vaikka mitä tollasia. 100 lammasta aika pienelle alueelle ängetty, mutta... Tää on videopeli. Mä koitan pitää kaikki, meillä on 100... Oi herra jestas, meillä on taas... sikoja tuolla vaikka kuinka paljon. Ai heit. Kyllä näyttäis olevan vesi ja heinä vierekkäin. Joten periaatteessa... Ai niin, mulla on se yksi massikka, sillä se... Vesikärryn kanssa mun pitää täyttää nuo greenhouset. Mitä, etkö sä voit tyhjentää? Mikä näihin voi mukaan laittaa? Tuon vessi. Mikähän näistä on vesi ja kumpi, mikä? Mikä sanoit, että tällä mukaan ei voi tyhjentää tänne? Mikä sanoit, että näissä on tuo tyhjennys ihan tuossa perässä? Let's not accept here. Tää oli krassi, mitä tänne mä lampaat... Oho! Syö. Kyllä mä muistelen. Onneksi meillä on sitten kuivaheinääkin siellä valmiina. Sata lammasta. Meneekö koko kärryllinen? No ei menny. Nyt meillä on kaikki elukat ekaa kertaa. Meillä on possuja. Vettä vielä tänne vien. Tää sinne pellon laitaan odottamaan vielä. Kävän täällä tyhjentämään. Katsotaan yksi massikka, missä mulla on vesi on valmiina. Tuon tänne lampuleille vähän vettä ja... Tällaista... Mä voisin jättää afkaamaan tätä, että meillä olisi 1 000 000 huomenna rahaa. Ja mitkä kävi siinä yhdessä jaksossa salaisesta linkistä katsomassa. Kultanukketti ja metsästyksen tiet, että niitä oli vain 99. Coldcrest-välein lopetus mun pitää tehdä, siirtää ne 2 000 000, mitä meillä on siellä rahaan sitten tänne, niin me päästään vähän shoppailemaan. Mitäköhän te oikeasti hommatte täällä? Mä en edes aio kysyä. Teillä on joku ihme rakkaussuhde kyllä menossa teillä kahdella siinä. Toi olisi ollut kyllä tilaava kärry kulettaa perässä. Joo, mulla on joku ihme. Mä tykkään näistä glasseista. Laitteesta. En tiedä, että onko se tää väritys se, mikä mun saa pitämään tästä vai jokin muu. No yksi massikka. No mä muistan, sinä oot siellä just... Mitäköhän sä muuten teet siinä kohin? Sä et ollut kyllä siinä kohin, kun mä sut laittoin. Veikkä, että tossa joku graafinen glitsi, mikä on saanut tonne kulkemaan ton omiansa. Täytetään tämä
otetaan maksullisesta pisteestä. Mm. Sikoja pitäisi myydä. Ensi kerralla pitäisi... Katsotaan, ensi kerralla lähdettäisiin jopa elukoita myymään. Katsotaan, miten mulla on aikaa kaikkeen tässä. Tämän jälkeen saa mun tulla tarkistaa, että tämä nauhoitukset on onnistunut ja... Oh, tästä ei tule mitään. Joo, mä kaadoin tästä puita, kun jostain syystä tykkäs välineet jäädä jumiin tuonne. Mulla oli tuossa alakojen ton Field 1 tyhjennys tuossa kohin. Noin. Ei tarvi miettiä. Ja mä aika lailla luulen, että näissä massikossa tässä on tarpeeksi tehota vetämis. Mulla on tunne, että tässä kärryssä on nyt jokin bugi, koska... Ainakin tämän raktorin kanssa... Kuten näette, niin se hyppii tossa aika pahasti. Kokeillaanpas ottaa näin se uusiksi laittaa. Joo, hyppii edelleenkin. On varmaan joku bugi tässä vesikärryssä, ja plus meidän pitää näillä elukkamäärillä muuttaa isommaksi kärryksi ne. Okei, siellä meillä olisi jonkun verran Bigfoodia valmiina, mutta... kun mä päivitin tuo yhden modin, niin meikäläisillä hävisi noista molemmista kaikki sisältö, joten mulla ei ole powerfoodia tällä hetkellä ollenkaan. Ja meillä on tuon olkien, olkia pitää saada. Oh my god. Tulee muuten taas pitkä päivä tänään tehtyä. Huomenna ne avaiset. Missäköhän välissä oikeesti meihin huomenna sitten nauhoittamaan? Pitää katsoa. Ei sitä mitään, pitää vaan istua myöhempään töissä. Oh, tää kuulostaa niin säälittävältä. Ai missä sä oot? No töissä. Ai missä? No töissä. Aina töissä. Ainakin näillä näkymin. Kaikki cherionit on valmiita. Hei, miksi sinä et anna nyt tyhjentää vettä? No, varmaankin siksi, että oltiin väärällä kohin. Tää on niin välillä, että tää on muuten hyvä kärry, mutta kun tää pukaa välillä ja... Mun on pakko hommata se isompi vesikärry. Sitten mitä tarvii rekaa vetämiseen, varmaan hommata tuonne rekka. Sinne meni 233 tonnia, sit heippa. It's fast. Ei. Tää ei nyt suostu tunnistamaan tota. No, teekö se täältä jostakin? Onko se taas? Viisi minuuttia myöhemmin, eli vieläkin yrittää saada tunnistettua vesikärryä. Tää on muuten oikeesti ärsyttävää, jos tää bukaa näin pahasti. Okei. Okay. Sä oot tunnistanut itsesi lehmille, mutta et näille. Okei. Okay. Kyllä mä tähän. Toimisikö nyt? Please, anna mun laittaa lampaille vettä, minä en halua. Oh, no niin. Oho. Uja, vesi riittää hyvin tässä kärryssä. Ok, nostanpas vähän nopeutta. Nostetaan nyt vähäksi aikaa 60, niin me ehkä saadaan tänne näkymään ensimmäinen kehittyvä paali. Kyllä. Oh yeah. Ja nytte. Din din din. Noin. Ei, 7. Mutta mä toivotan kaikille mahtavaa loppuviikkoa. Tässä on vielä keskiviikko, torstai, perjantai jäljellä. Eli 3 ja lauantai ja sunnuntai. 5 päivää viikkoa vielä jäljellä, kun saatte tämän jakson käsinne. Toivon teiltä niitä tykkäysnapin painamista, kommentteja, ideoita. Ja kertokaa, että teenkö mä enemmän tuolla itse niitä puimista sun muuta. Me voidaan tehdä, meillä on kumminkin 2 puimuria, että me voidaan hyökätä vaikka toiselle pellolle manuaalisesti. Mutta me nähdään seuraavan osan parissa. Kertokaa mulle mielipiteitä, muistakaa painaa sitä tykkää nappia, jos oot uusi kanavalla, niin olisi ihana saada sinusta vakituinen seuraaja armeijaani. Se on nytten moikka moi!